Oi. Missäkö se Hunter onko? Hei, Fransta vielä. Hunter jossain. Kolme minuuttia. Nyt tulee tankki. Olemme lähettämään molotovi. Sillä on boomerikin jossain. Se on tuolla. Nouse se ylös. Nouse ylös. Se ei vissi nousikaan tuosta. Sulla on tuolta! Oi hitto, nyt maakin on tulossa. Missä se menee? Tossa. Kylläpä se nyt kestää. No! Kaksi minuuttia vielä. Mä hiilaan nopeasti. Sulla on boomeri. Mä otan tosta. Onks muuten sanonut sitä achievementtia, että saada tuolla Mounted Gunilla 1000 tappoa? Tämä menee kyllä ihan hyvin. Boomer jossain. Jeps, nyt tulee visin taas tankki. Jeps. Missä se menee? Sillä on Hunterikin jossain. Se on tuossa. Ei he! No niin, osuu se siltikin. Missä se menee? Tossa. Oi, sori! Mitä toi lähtee tonne juoksemaan? Vittu, sitä pystyy ampumaan.
Hei! Bootti tuli. Sitten otetaan Pipeboy nyt mukaan ja... Hätinkö mä sen vähän liian aikasi? Hunteri tossa! Just siihen! Noniin. Noniin. Tulkaa, tulkaa. Sillä on tankkikin. Tulee nyt Francis tai mä ammun sut. Noin. No, siinä oli Campen kakkonen. Survivors have escaped. No joo, skipataan tää. Ja sitten voidaan vetää seuraava. Emme nyt desktolle edit game settings ja... Dead air. Ready. Start game. Tähän lataa surutun, ne kuitenkin häilyttömän kauan aikaa, että mä pistän tämän nauhoituksen poikkisiksi aikaa.